hei, tänään leivotaan muffineja. Mä teen yhden isomman perustaikinan, jaetaan se sitten 2 osaan ja maustetaan vähän eri tavalla. Eli rikotaan ensin kulhoon munat. Sitten lisätään sokeria. Kannattaa käyttää vaihtelevasti erilaisia sokereja. Nyt käytetään tämmöistä Siro erikoishienoa sokeria. Tummat sokerit antaa kivasti makua esimerkiksi suklaisiin muffineihin. Ja ne voi korvata ihan samassa suhteessa keskenään toisiinsa. Nyt sekoitetaan tää ihan vaan tämmöisellä puuhaarukalla. Ei tarvita mitään erillistä vatkainta. Meillä on täällä vehnäjauhoja ja leivinjauhetta. Maustetaan pikkasen vaniljasokerilla. Sekoitetaan kuivat aineet keskenään ja sitten vaan lisätään tänne munasokeriseokseen. Nyt mä lisään tänne taikinaan tällaista, voi käyttää voita, margariinia tai tällaisia juoksevia valmisteita. Ja mä oon valinnut tähän maitorahkaa. Se mehevöittää kivasti taikinaa. Voi käyttää tuorejuustoa tai sitten ihan maitoa. Tää on siitä helppo taikina, että riittää tosiaan, että sekoitetaan vaan ainekset. Esimerkiksi mökillä tai lapset voi tehdä, ei tule paljon tiskiä. Sen verran voisin vielä sanoa, että voi käyttää toki paljon muutakin kuin vehnäjauhoja. Voi käyttää osan perunajauhoista, voi käyttää leseitä, hiutaleita, mutta niitä ei kannata laittaa ihan hirveän paljon, koska muuten siitä taikinasta tulee raskas. Nyt mulla on täällä ainekset sekoitettu. Tää on tämmönen tasainen, suht löysä taikina. Jaetaan suunnilleen puoleen tää. Eli maustetaan toi toinen tällä aika perinteisesti. Laitetaan vähän sitruunaa ja rusinoita. Sitruuna täytyy ensin pestä hyvin ja sitten raasetaan yhden sitruunan kuoriraase tai maun mukaan. Voi käyttää appelsiinia ja sitten esimerkiksi appelsiiniraastehan käy hyvin suklaisten muffinien kanssa. Sitten vaan sekoitetaan ne keskenään ja voidaan ruveta jakamaan. Tehdään samalla nyt tää toinen taikina. Eli mulla on täällä puolet suunnilleen tosta edellisestä. Lisätään sinne vähän sokeroimatonta tummaa kaakaojauhetta. Sitten mulla on täällä hasselpähkinärouhetta, voi käyttää mantelirouhetta tai ne voi jättää kokonaan poiskin. Sitten mulla on täällä rouhittua tummaa suklaata, kaadetaan sekaan. Ja näitähän voi tosiaan ihan oman mielikuvituksen puitteissa maustaa. Voi laittaa sinne kirsikkaa, suklaa ja kirsikka sopii hyvin. Nyt meillä on täällä 2 erilaista taikinaa ja päästään jakamaan ne sitten noihin vuokiin. Muffinivuokia on erilaisia. Nyt on täällä 2 erilaista. Tässä on tällaisia vähän isompia, johon menee aika paljon taikinaa, ja sitten on tällaisia vähän pienempiä. Sitten on tietysti erilaisia Amerikan muffinivuokia, jotka on vähän jämäkämpiä. Et jos on kovin löysä taikina, niin ne pitää muffinin paremmin kuosissa. Muffinivuosta kannattaa täyttää semmonen 2/3 suunnilleen, niin siitä tulee semmonen kivan kokoinen. Nyt me sitten paistetaan nämä muffinit ja kuorutetaan nämä, niin niiden ei tarvikaan olla hirveän muhkeita, kun siihen tulee tosiaan se kuorute vielä. Nyt tästä 2 taikinasta yhteensä voisi laskea, että suunnilleen 8-10 tämmöistä isompaa tai sitten 15 vähän pienempää muffinia. Ja nyt vaan sitten paistetaan 200 asteessa suunnilleen niin 15 minuuttia. No niin, nyt tässä olisi meidän muffinit valmiita. Laitetaan ne tuohon jäähtymään ja sitten ruvetaan miettimään kuorutteita. Mä oon tässä nyt vähän vatkannut jo kermavaahtoa ja lisätään sinne kaakaotomusokeria. Tää sopii noihin suklaisiin muffineihin kivasti. Tätä voi laittaa oman maun mukaan. Laitetaan pikkasen vaniljasokeria, se on aina ihanan makusta näissä leivonnaisissa. No niin, tää oli ihan tämmönen helppo juttu. Sitten meillä on tää toinen täyte. Täällä on maustamaton tuorejuustoa, 200 grammaa, ja sitten maustetaan tää
mansikan makuisella tomusokerilla ja laitetaan pikkasen tänne kanssa vaniljasokeria. Nyt mulla on täällä maustamaton tuorejuustoa, vähän vaniljasokeria ja maustetaan tämmöisellä mansikan makuisella tomusokerilla. Tätä saa laittaa aika reilusti, että jopa ehkä koko paketin. Voi välistä katsoa, tarviiko lisätä. No niin, nyt meillä on tällainen nätti vaaleanpunainen kuorutus. Katsotaan, onko meidän muffinit jo jäähtynyt. No niin, tässä meillä on jäähtyneet muffinit ja aloitetaan kuoruttaa. Nämä on käteviä nämä tällaiset kertakäyttöiset pursotinpussit. Myydään pakkauksissa, missä on tämmöisiä pursotuspäitä. Tämä on Tylla nimeltään. 3 eri kokoa. Ja jos tykkää, niin voi leikata vähän tätä pienemmäksi tätä pussia. Tai sitten voi rullailla ihan miten itse tykkää. Sitten täältä leikataan päädystä pala, että mahtuu tuo Tylla sinne sisälle. Sitten vaan täytteet sinne sisälle ja pursotellaan. Nyt on tietysti tärkeää, että tämä muffini on jäähtynyt, koska muuten se kuorute sulaa siihen päälle. Sitten makuasiat, kuinka paljon sitä haluaa siihen päälle laittaa. Sitten meillä olisi vielä tällaiset sitruunamuffinit. Näistä tulee tällaisia ihania prinsessan muffineja. Ja mansikkahan sopii sitruunan kanssa kivasti. Koristelusta voisit taas käyttää mielikuvitusta. Meillä on täällä tällaista ihanaa väriraissokeria, missä on kivaa tämmöistä vaaleita sävyjä, niin sopii tähän hyvin. Näin helposti tuli meidän muffinit. Nyt laitetaan sitten vielä tarjolle ne ja päästään herkuttelemaan.